Mä vedän täntä. Mun päälle esittelylaatota. Mä täyttää sillä aikaa koneelle. Mitä sun nyt on haukannut? Minuutti mennyt. Mitä se oli huppua? Kaikki on hyvin niin kauan, että mun päällä on. Paljon sä oot juonut ennen tätä kyllä? Vasta. Siis tänään. Paljon sä oot yhteensä juonut? Ei laikytellä. Ei. Paljon sä oot yhteensä juonut? Puolet ajasta mennyt. Paljon. Ja kohta melkein 2 minaa mennyt. Ei aika loppuu. Ollaan tiivistetty. Ei usko vaan, se ei oo tiivistetty. Nyt on alle minuuttia aikaa. Mitä aikaa? No okei, mä otan muuten vaan. Ihan rauhassa, hengitä syvää. Syvää hengitä. Se on vaan kyllä kiinni. Älä nyt rupea. Mulla on vielä vaikka kuin jäljellä. Näytät sä nyt, että sä pystyt. 3 minaa ihan. Entäs sitten juos nyt? Mulla on ikinä sattunut näin paljon vatsaa. Mikä vaan? 3:10. Onks mun pakko juoda? Oo. Mä mennään, onks se joka huikka? No ota tosta ämpäri viereen. Nauha loppuu. Se on 10 minuuttia. Mut se näyttää silti, että se loppuu. Ota tosta ämpäriä. Sit vedät. En mä oo. Ei oksentaminen paha. No pitääkö tää nyt lopettaa tää? Pakko se kai. Sano ääneen. Pakko se kai on. No niin. Ai vittu. Valumaan. Ai vittu. Tälläkin mä oon Aika perus. Mikä olo.